Kyllä ne se pitää puhtaana ton kentän tosta sitten. Mutta onko ne sieltä, tääkin rojut mitä on, niin kerännyt, että se pysyy tollain tosta tuo lumi. Vai onko se niin paljon se sulaa sitten siinä, kun siellä on lämmitys? Jos siihen pieni kerros tulee, niin sitten se sulaa, mutta sitten jos sen tulee paljon, niin kyllä ne sen auraa. Joo. Tai semmoisen harjan kanssa ne vetää se. No tyttöjä. Joo.